Tropecon. Monista asioista yksinkertaisia ja helposti ymmärrettäviä ihmisiä. Se on mun ammatti. Ja yksi iso osa, mitä mä siinä teen, on pidän asiat mukavina, kevyinä, hauskoina ja sellaisena. Tänään mun tehtäväni on ensinnäkin mennä itse tämän mukavuusalueen ulkopuolelle. Mä en ole erityisen hyvä siinä, koska vakavat aiheet ei ole mulle sellaisia, mistä mä pystyn pitämään kiinni ilman, että mä yritän tehdä sinne vitsiä väliin. Mutta tämä aihe on sellainen, että tämä ei todellakaan kestä sitä. Joten mä yritän viedä teidät teidän mukavuusalueen ja ulkopuolelle sekä itseni, joten me ollaan kaikki tässä silleen sopivan epämukavia. Tässä oli tää niinku huumorin korkeus, millä mennään tänään. Loppuaika saattaa olla pikkusen raskaampaa. Aikaisempia esityksiä näkyy tuossa listaus, jos haluatte tutustua niihin, niin tuossa näkyy urli, mistä voi käydä katsomassa, ja YouTubessa on pari viimeisintä Ropecconin kanavalla kanssa. Ja jos sitä nyt tarvitsee erikseen sanoa, täytyy sen verran varoittaa vielä, että esityksen sisältö on oikeasti suhteellisen järkyttävää. Alkupää on semmoista, että vaikka hermot on vähän löysemmät, niin se ei vielä ehkä tikuta ketään istuimelta, mutta minä lopussa sellaisiin asioihin, mitkä ei välttämättä oikeasti ole semmoisia, mitä haluaa kuulla tähän aikaan. Jossa vanhasta himmentää tätä valaistusta. Katsotaan onnistuu. Mutta jatketaanpa siitä aikaa. Tämän esityksen tekeminen oli myös ihan älyttömän raskas urakka verrattuna aikaisempiin. Mä käytin tähän itse asiassa vähän vähemmän aikaa kuin mitä mä oon käyttänyt moneen esitykseen, niin ei paljon, mutta vähän vähemmän. Mutta se ei tarkoita siis, työn määrällä sitä raskautta, vaan nämä keissit oli semmosia, että esimerkiksi tuossa kahteen valvottua ja läpikäytyä, niin sitä aineistoa, mistä mä nää sain purettua lopulta, niin siinä oli sellainen tietty hankaluus siinä nukahtamisessa. Ja muuta naamaa, niin sillä se meni. Hätään asiaa. Ensinnäkin, mä haluan kertoa teille ensin siitä, mitä mä en tule teille tänään kertomaan. Kun mä haluan kertoa teille hirvittävyyksistä, mä haluan kertoa semmoisista hirvittävyyksistä, mitkä oikeasti jättää sellaisen fiiliksen, että tässä maailmassa on jotain pahasti pian. Semmoisen, mikä koskettaa jollain niin sopivan henkilökohtaisella tasolla. Ja sellaiset tapaukset, missä miljoonia ihmisiä kuolee, ja on monesti aika huomio tämä. Me ei olla hirveän hyviä käsittelemään sitä, miten miljoona ihmistä kuolee, miten 2 miljoonaa, miten 10 miljoonaa, miten 100 miljoonaa ihmistä kuolee. Meillä ei ole henkistä kapasiteettia tämän kokoisille luvuille. Mutta jos tulitte tänne selvittämään ne, niin tässä ne on. Suurimmat tragediat meidän historiassamme pelkällä ruumismäärällä mitattuna on nämä. Siinä on pikkusen vaihtelua noissa luvuissa, koska isossa osassa näistä tapahtumista on vähän kuin tapeltu siitä, kuinka monta ihmistä siellä nyt kuolikaan. Ja iso osa tapahtumista on ehkä tuttuja. Jos tätä listaa muuten luette eteenpäin, Wikipediasta löytyy mainio lista näistä tapahtumista. Itse asiassa Aasiassa on tapahtunut aika paljon tämän tapaisia keissejä, missä kymmeniä tai isompia määriäkin ihmisiä on saatu listittyä kerralla. Me eurooppalaiset ollaan loppupeleissä, päästiin tuonne huipulle, mutta meidän historiasta ei löydy kunnollisia esimerkkejä näistä oikein tiukoista tapahtumista verrattuna siihen, mitä noin Aasian pojat on tehnyt. Ne on tässä aika paljon meitä taitavampia, koska olipa niiltä tietysti vähän etumatkaakin asiassa. Tämä asia ei helpotu, vaikka me otetaan semmoisia monia massatapahtumia, missä aihe on karu, esimerkiksi isoimmat itsemurhatapaukset. Ja nämä esimerkiksi noin Okinawan ja Saipanin taistelu, ne oli semmoisia tapauksia, missä nämä Japani hävisi. Ja noita siviilejä kehotettiin tai pakotettiin suorittamaan joukoittain itsemurhia, mistä noin lukevat. Ja ihan humppea tapahtuma oli myös toi Tenochtitlanin pyramidin uudelleenpyhitys, mikä tarkoitti siis sitä, että ihan massiivinen määrä ihmisiä verihuhrattiin hyvin lyhyessä ajassa saadakseen se pyramidin taas niinku puuta tuolle. Lisät loput on huomioon siksikin, että jos me esitellään teille historian tehokkain sarjamurhaaja, jolla on eniten vahvistettuja tahkoja, se on tämä hetki. Harold Shipman. 218 ihmistä on kuollut suoraan tämän hekun välityksellä. Mutta
Tämä kävi itse asiassa kauhean hirvittävä tapaus, koska tämä oli siis lääkäri. Ja se tappoi ihmisiä semmoisella menetelmällä, kun antamalla niille liikaa diamorfiinia, eli siis suomeksi heroiinia. Ja se on ihan massiivisesti yksi miellyttävimpiä tapoja kuolla. Eikä niin kuin, no ikävähän se on, että ihmisiä kuolee, mutta taaskin, jos sä kuolet maailman huipulla ollessa, kukaan ei välttämättä järkyty siitä samalla tavalla. Siitä huolimatta, että tämä ruumisluku, mikä tälle herralle pystyttiin vahvistaa, on erittäin korkea. No, näin jos siis mihin me keskitytään tänään. Jokainen keissi tässä listalla, mitä me läpikäydään tänään, on hirvittävän erilaisista syistä. Koska, no, jos meillä ei ole pientä vaihtelua, niin se kertaa tietenkään ketään järkytettyä monta kertaa sillä, että mä kerron, että tässä on taas tämmöinen tapaus, tässä on toinen tämmöinen tapaus, ja tässä on vielä samanlainen tapaus, joka on ihan jutun verran kamalampi. Niiden tapausten pitää olla oikeasti sellaisia, että niissä on jotain omaa. Ja jokainen näistä tapauksista on sellainen, niissä on joku angle, mikä tekee siitä tapauksesta mielenkiintoisen. Me edetään näissä aikajärjestyksessä vanhimmasta uusimpaan. Ja tämä osittain on myös niiden järkyttävyydessä aika tehokasta, koska ihmisiä on hyvin hankala järkyttää kertomalla esimerkiksi antiikin aikaisista tapahtumista. Ne on niin kaukaisia meille, se maailma on niin kaukainen meille, että ne tapahtumat ei yksinkertaisesti kosketa meitä samalla tavalla. Tässä listan lopussa me päästään hyvin lähelle nykypäivää, ja ne tapaukset siinä kohtaa on erittäin hirvittävimpiä, mitä tällä listalla on. Mutta pidemmittä puheita aloitetaan oikeasti ikävistä tapauksista, ja otetaan se vanhin niistä ensin. Tässä ensimmäisessä tapauksessa mä haluan pikkusen keskittyä siihen, miten mieletön tuommoinen roskajoukon oikeus on. Sille löytyy vähän huonosti suomenkielistä terminologiaa, mutta sille siis haetaan sitä, että kun meillä on joukko ihmisiä, jotka saadaan raivoihinsa kiihdytettyä, mitä ne tekee? No, oikeastaan ihan mitä tahansa. Ja siinä ei tarvitse olla kyseessä semmoisia ihmisiä, jotka on oikeasti pahoja ihmisiä. Jos ihminen lähtee siihen joukkomentaliteettiin, se on valmis hyvin ikäviin tekoihin. Ja meidän ensimmäinen tapaus tuleekin siis tuolta noin 400-luvulta. Ja on tällainen nainen Hypatia aleksanterilainen. Tämä on yksi niitä harvoja naispuolisia matemaatikko-astronautia ja tästä tämä viimeinen oli filosofi, jotka on opiskelleet Aleksandrian yliopistossa. Itse asiassa ensimmäinen, joka siellä opiskeli ja viimeinen, koska hänen kuolemansa jälkeen kyseinen yliopisto poltettiin. Mutta se tarina on muutenkin monella tavalla surullinen. Nyt voit kokeilla kohdat vähän lujempaa sen mikki, jos se ei okay. Säädissä. No, ihan hyvältä tämä kuulostaa. Yes. Tämä kuolema oli myös siinä mielessä jännittävä, että tätä pidetään klassisen ajan päätöksenä, sitä missä siirryttiin pois siitä kreikkalaisklassisesta ajasta, ja se on tietysti hirvittävyys, ja itsessäänkin ottaa huomioon, mikä se seuraava ajankausi on. Pientä taustaa ensin. Tähän aikaan toi Aleksandria oli vähän jännitteinen paikka. Siellä oli kaksi isoa heppua, kuvernööri roomalaisten nimittämän roomalainen, itsekin Orestes ja piispa Syri, joiden välillä oli skismaa siitä, että miten asiat hoidetaan. Piispa oli paljon vaikutusvaltaa, kuvernööri ei tykännyt sitä niin edespäin. Tätä pahensi vielä se, että tuossa kaupungissa oli myös aikamoisia jännitteitä kaupungin juutalaisen kristityn väestön kanssa, jotka tappeli keskenään ihan jatkuvasti. Jos kävi semmoinen ikävä tapaus, missä joukko juutalaisia murhasi joukon kristittyä hyvin raavalla tavalla, mistä seurasi vastaiskuja, kostoiskuja ja muuta ikävää, ja se tilanne oli hyvin jännittynyt siellä siis. Tämä Hypatian oma ainoa oikeastaan rikkomus oli se, että se oli Orestesen neuvonantaja, tai ei varsinainen neuvonantaja, mutta Orestes kysyi siltä neuvoa silloin tällöin, kävi sen luona keskustelemassa kaiken näköisistä mukavista asioista. Ja siitä sitten lähti liikkeelle huhu, että tämä konflikti Orestesin ja Syrjin välillä olisi vähän sen tämän Hypatian ruokkina. Se ylläpitäisi tai estäisi sen, että rauhaan päästään. Ja ne huut vähän meni ikävämmiksi ja ikävämmiksi, kunnes sitten alkoi tapahtumaan. Tämä Orestes ei itse siis ollut osallisena tähän, mutta joukko ihmisiä, joita johti fanaattinen Peter-niminen kaveri, ei siis se sama raamatullinen Peter, mutta näitä nyt useita, nappasi kiinni tämän Hypatian sen tullessa kotiin, akatemiassa vai luennolla tarkalleen muista. Se raahattiin, vaatteet revittiin päältä ja sen jälkeen silvottiin käyttäen käännöksistä vähän riippuen joko noita osterin kuoria tai kattotiilejä, millä se nahka revittiin irti sen päältä. Lopuksi se silvottiin, sytytettiin tuleen ja jätettiin kuolemaan, ellei se ole kuollut sitä aikaisemmin. Tätä seurasi myös tosiaan toi Aleksandrian yliopiston valo, mikä itsessään ikävä
mikä tässä on sitten hirveä? Ensinnäkin, tämä on tietysti siinä mielessä hirveä teko, että meillä oli joukko ihmisiä, jotka ei ollut varsinaisesti erityisen pahoja, jotka sen tekivät. Tämän murhasi joukko ihmisiä, jotka oli innostettu tekemään se asia. Heillä oli kerrottu hirveitä huhuja siitä, miten kamala tämä henkilö oli. Ja itse asiassa myöhempi kristillinen historiankirjoitus on myös antanut tästä vähän toisen näköistä kuvaa. Useita satoja vuosia Hypotian kuoleman jälkeen kerrottiin muun muassa sitä, miten Hypotia olisi ollut sellainen saatanallinen viettelijätär. Ja tämä oikeamielisten joukko olisi raahannut sen katuja pitkin, jossa se oli kuollut. Silpomisesta ja sen sellaisesta tämä kristillinen kertomus ei enää kerro mitään. No joo. Mutta näinhän se aina on. Yhden fanaattinen roskajoukko on toisen mielestä oikeamielisyyden aiheutus. Tämä on hyvä ehkä pitää mielessä silloin, kun lähtee miettimään mitään tekoa, missä lähdetään itse ottamaan oikeutta omiin käsiin. Otetaan toinen kevyt tapaus vielä. Se, että jotain ihmisiä murhataan ikävillä tavoilla, on tietysti ikävää, mutta yksi sellainen erityinen ikävyys on se, että tuot muita ihmisiä mukaan siihen omaan hulluuteesi. Se ei riitä vain, että sä aiot murhata ihmisiä ja varastaa ja tavarat, mutta sä voit vihkiä oman perillisesi mukaan tähän työhön. Ja veristen Benderien tarina on hyvin pitkälti tällainen. Tämä pienitalo preerialla viittaus sopii tähän hyvin, koska tämä oli pitkälti pienitalo preerialla. Benderit asuivat talossa, jossa pidettiin pientä kauppaa ja majatalla. Tämä oli villiä, sellaista vasta-asutettua seutua, joten täällä etäisyydet oli suuria ja rauhallista aluetta oli paljon. Ja ihmisiä sitten kulki lävitse täältä, jotkut kävivät ostoksilla, jotkut käyvät yöksi sitten syömään. Ja luonnollisesti tämä ei ollut siis semmoinen majatalo, mitä roolipeleissä näkee, missä on omia huoneita ja muita. Tämä oli semmoinen majatalo, mikä raja-alueella oikeasti on. Siellä on se yksi pöytä, missä se isäntäväki sekä vieraat syöt. Tämän pöydän ääressä tehtiin semmoinen lopetus, missä sitä vierasta löytiin vasaralla päähän. Se kurkku viilettiin auki ja se liputettiin salaluukusta alas maan alle, jossa se sitten ryöstettiin, riisuttiin ja ruumis hävitettiin. Tavarat luonnollisesti myytiin eteenpäin. Tämä Benderien hienous tulee siinä, kun me katsotaan tätä perhettä. Meillä oli isä John ja Kate ja niiden lapset John ja Kate. Nämä paikalliset huvut väittivät, että nämä pariskunta olisi ollut sisaruksia, mutta ne mitä ilmeisimmin on pelkästään jälkikäteistä tehtyjä vääristelyjä. Nämä naapurit päivittelivät sitten, miten kamalia nämä ihmiset olikaan. Niiden taktiikka tappattuna oli se, että jompikumpi Johneista piileskeli siellä pöydän päässä olevan sellaisen eläimen nahan takana. Ja tempasi vierasta päähän vasaralla, jälkeen jompikumpi naisista viilsi kurkut auki. Ja nämä myöhemmät tutkimukset selvitti kaiken näköistä mukavaa tästä paikasta, muun muassa, että sieltä löytyi luodinreikkiä katosta, sen kunniampia paikan edestä, mikä viittasi siihen, että osa näistä vieraista ei välttämättä ollutkaan kuollut siihen vasaraniskuun tai huomannut sitä, ja olivat yrittäneet puolustaa itseään. Oli myös tapauksia, missä jotkut vieraat oli selvinnyt, esimerkiksi yksi keissi, joka kertoi, että hänestä se outo tahriutunut eläimen nahka, missä oli sellaisia kummallisia tahroja, näytti niin epäilyttävältä, että hän ei suostunut istumaan sen eteen, vaan lähti. Meinasi niin istua muualle, josta nämä isäntäväki sitten joutui niin häiriintyneeseen tilaan, että tämä katsoi parhaaksi häiköpaikalta. Ja oli yksi niistä harvoista selvinneistä. Tämä ruumislukema näillä oli noin parikymmentä tappoa. Eli ei vielä ihan mitenkään massiivinen kuoleman määrä. Mutta näitä Vendereitä ei koskaan saatu kiinni. Siinä vaiheessa, kun asia alkoi selvitä, nämä häippäsivät ja jäivät sille tielle. Useita tarinoita tai väitteitä on siitä, että joku olisi saanut ne kiinni, että palkkiota niistä yritettiin kerätä, mutta yksikään näistä ei ollut vahvistettu tarina. No, vanhemmilla on hirvittävä valta siihen, minkälaisia lapsia ne kasvattaa. Esimerkiksi kun sulla on sarjamurhaaja ja vanhempina, vaikutus lapsiin on samanlainen, sulla on sarjamurhaaja ja lapsia. Mitä ne tekivät tämän tarinan jälkeen, sitä en tiedä. On mahdollista, että joku oikeasti sai ne kiinni, on mahdollista. Edetään pikkusen eteenpäin historiassa. Tappajia on kaiken näköisiä, mutta helvetissä on aivan erityinen paikka sellaisille, jotka murhaa oman jälkeläisensä. Erityisesti se murhaavat ne hyvin uudessa vaiheessa. Ja tämä lasten loru, jonka nyt näette tuossa ruudulla, kertoo meidän seuraavasta päähenkilöstämme. Huomatkaa tuo viimeinen osa. Where, up in the air, selling black puddings, penny a pair. Black pudding tulee oleelliseksi hieman myöhemmin, mutta
Kerrotaan teille hieman Mary Ann Cottonin tarinaa. Tällainen tunnetaan myös yhtenä ensimmäisistä, ellei jopa ensimmäisenä sarjamurhaajana, mikä Britanniassa on saatu kiinni sen määritelmän mukaisesti. Aikaisemminhan muuten sarjamurhaajia ei käsitelty sarjamurhaajana. Esimerkiksi keskiaikaiset sarjamurhaajat usein merkattiin lykantroopeiksi. Ihmissusiväite oli hirvittävä yleinen sarjamurhaajien kohdalla. Eli siis jos lähdette katsomaan keskiaikaisia sarjamurhaajia, se on se väite, että nämä muuttuu susiksi ja sitten tappoivat ihmisiä, on hirvittävä yleinen. No joka tapauksessa. Mary Ann Cotton syntyi siis muuten 32, tai 52 on se aika, kun se oli aktiivinen sarjamurhaaja. Siitä ampui hänen touhuta. Tarkoitan pitää ultimaalisena mustana leskenä, sillä tämä vei hautaan varsin hyvän määrän ihmisiä sen ympäriltään. Ei pelkästään niitä miehiä, vaan kaikennäköistä kuulijaa. Kaikki käytännössä sen ympärillä, jotka kuolivat, kuolivat äärimmäisen samalla tavalla erinäköisiin vatsa-alueen infektiotautoihin, jotka monesti luultiin lavan taudiksi. Mutta no, ei se mikään harvinainen tapa kuolla ollut tohon aikaan. Sitten kun sulla on kaikki ne ihmiset sinne ympärillä kuullut tällä tavalla, se alkaa näyttää vähän epäilyttävältä. Käydään lävitse hänen aviomiehensä, joiden kautta tätä historiaa on hauska tutkia. Tämä ensimmäinen aviomies oli pitkäikäisen niistä kanssa. Eli William Mowbrayn kanssa oltiin melkeinpä toi, montako vuotta tuossa nyt on, mukaan yli 10. 20 Marian otti tämän miehiseen. Ja tämän pitkän avioliiton aikana ne muuttavat pari kertaa, saivat 9 lasta. Ja 7 näistä lapsista puolisen avioliiton aikana, kaikki äsken mainitulla tavalla. William itse menehtyi myöskin, josta Marian keräsi lopulta 35 000, joka oli siis kohtuullisen iso raha, henkivakuutusrahat. Näistä selvinneistä lapsista nämä toisen se tappoi vielä sitten tuon isän jälkeen, jolloin näistä 9 jäi jäljelle lopulta 1, jonka se lähetti äitilleen asumaan. Mutta se ei lopettanut siihen. Se seuraava aviomies oli nimeltään George Ward. Tämä George Wardin kanssa oleva avioliitto oli varsin lyhyt, koska George Ward ei ollut kauhean hyväkuntoinen alustakaan. Se oli sairaaloinen ja kun se kuoli, niin se ei ollut silleen kenellekään yllätys. Tuli lääkäri niin kommentoi, että tämä kävi yllättävän nopeasti. Hänestäkin Mary Ann keräsi henkivakuutusrahat. Georgin kanssa meillä tehtiin et saada lapsi. Mutta James Robinson, tämä kolmas tässä keisissä, on ehkä se kaikkein mielenkiintoisin näistä aviomiehistä. James oli tota niin leskimies, sillä oli entuudestaan lapsia, ja se oli menettänyt vaimonsa jo. Tiettävästi ei mitenkään liittynyt Mary Ann kylläkään, siis ne vaimonsa oli ollut täysin muu. Ja toi Mary Ann päätyi ensin hänen palvelukseensa, vähän niin kuin piikana, ja sen jälkeen hänen makuuhuoneeseensa, koska hän vähän ulohdutteli häntä, kun toi vaimo nyt sattui tuossa olemaan kuollut. No, Mary Ann päätyi lohduttelemaan sitä myös sen omien lasten kuolemista, koska Jamesin omat lapset edellisestä avioliitosta alkoivat sairastumaan myöskin myöskisesti samankaltaisiin hyvin vatsaoireisiin, mutta ei vähän tiennyt niistä aikaisemmista ja niistä oireista, hänellä ei itsellään leikannut kiinni. Mary Ann joutui keskeyttämään tämän avioliiton vähäksi aikaa tappamatta miestään, koska hän joutui lähtemään hoitamaan sen huonokuntoista äitiä, joka kuoli pian sen jälkeen vatsaoireisiin. Sen äidin luota se joutui palauttamaan takaisin sen yhden tyttären, joka siellä asui sen äidin kanssa. Ja tyttär myös sen jälkeen kuoli omituiseen vatsaoireisiin. Sen jälkeen kuoli Robinsonin vaimon 2 seuraavaa lasta, ja Jamesin 2 edellistä omaa lasta. Robinson ja Mary Ann sai itse kanssa 2 lasta, josta toinen kuoli ja toinen selvisi. Ja itse asiassa myös James selvisi. Tässä oli käynyt nimittäin niin, että James oli alkanut tulla vähän epäileväksi tästä nuoriostaan. Oli kaikennäköistä ikävää. Se sai muun muassa selville, että tämä vaimo oli yli 60 punnan peloissa, mikä oli ihan massiivinen määrä. Ja että se oli muun muassa pantattanut tämän Jamesin omaisuutta sen vanhimmille lapsien avulla saadakseen rahaa näihin velkoihin. Ja sen lisäksi sitä epäilytti pahuksen paljon se, miten paljon se puski Jamesia ottamaan henkivakuutuksen. James lopulta heitti vaimonsa pihalle, piti sen niille yhteisen lapsen kyllä, mikä oli molempien mielen kohdalta ne asiat, mitkä pelasti. Mutta Marian oli tässä vaiheessa yhdessä historiallisessa nihkeimmissä kohdassa, se oli käytännössä kadulla. Ja se oli edelleen teknisesti naimisissa. Eli
niin James ei varsinaisesti eronnut siitä, se vaan heitti sen pihalle ja ilmoitti, että mulla ei ole mitään sun kanssa enää tekemistä. Mutta se ei estänyt sitten kuitenkaan hankkimasta uutta aviomiestä, jonka kanssa tehtiin niin sanottu 2-9-rikos. Marianin ystävä täällä Margaret, sillä oli veli, joka oli lesbimies. No, mitäs tästä seuraa? Margaret kuolee pian vatsavaivoihin ja Marian lähtee lohduttamaan sen veljä. Hyvin pian syntyy taas oma poika. Tämä perhe sitten muutti tuon Marianin yhden rakastajan perässä. Tietenkään se perhe ei tiennyt sitä, mutta Marian oli valinnut vähän, että me muutetaan nyt tonne, koska se oli saanut selville, että sen aikaisempi rakastaja oli vapautunut avioliitostaan ja oli selkeästi jo katselemassa seuraavaa skorea. No, Frederik kuoli sitten tämän muuton jälkeen, jättäen 3 poikaa tuon Marianille. Ja niistä 2 oli siis aikaisemmasta liitossa, jättäen Marianin mielenkiintoisen tilanteeseen, jossa sillä ei ollut miestä ja nyt 3 lasta. No, Joseph Natras oli tämä rakastaja. Sen kanssa ei varmasti koskaan menty naimisiin, mutta mä lasken sen tässä 5. koska tämä antaa meille mukavan viikkoa näissä tapauksissa. Ja Marian tuli sille, ei tälle välttämättä, sen on myös väitetty, että se oli toinen rakastaja, jolla se tuli raskaaksi ollessaan tuon Josephin kanssa. Merkitsi myös tämän lapsen, jonka sitten synnytti jonkun toisen miehen synnyttämäksi, mutta se kyseistä miestä, jonka se oli merkinnyt, ei tiettävästi oikein meinaa löytyä historian kirjoista, että se on kysymys on tuntematon. Joka tapauksessa tämän synnytyksen jälkeen 2 niistä pojista tuli lavan tautiin taas, Cottonin oma poika ja sitten se, jonka Marian sai tämän edellisen Cottonin kanssa. Mielenkiintoisesti se Cottonin toinen poika oli vielä tässä vaiheessa hengissä. No, Joseph Natras ei mennyt naimisiin Marianin kanssa, mutta teki sen virheen, että se muutti testamenttinsa Marianin hyväksi. Ja kuoli pian sen jälkeen. Tämä oli Marianin viimeinen aviomies tai sen tapainen, minkä se toimitti hautaan. Se mitään halusi päästä eroon myös tästä Cottonin viimeisestä pojasta, joka nyt oli jäänyt sen hoidettavaksi. Se yritti ensin toimittaa sen tämmöiseen workhousiin, eli tämmöiseen taloihin, mihin voitiin työtä vastaan jättää ihmisiä elämään. Suomen kielestä mä en löytänyt hyvää käännöstä sille. Mutta siitä ei ensin opettu sinne, ja sen jälkeen joitain päiviä myöhemmin se poika kuoli. Tämä lause, mikä tuossa ruudulla lukee, on mitä tämä Marian sanoi tästä viimeisestä Cottonin pojasta tällaiselle seurakunnan työntekijälle, josta hän oli asiaa kysynyt. No, tämä oli kuitenkin ongelma, koska tämä kyseinen seurakunnan työntekijä vähän niin kuin haisteli asioita, ja pian tätä Mariania syytettiin tämän Cottonin viimeisen pojan murhasta. Nämä nimet sekaisivat aviomiehen. Ja se todettiin syyttömäksi. Todettiin, että ei, tämä oli ihan asiallinen ongelma. Mutta tässä kohtaa silloinen media puuttui veriin. Ne nimittäin rupesi tutkimaan tätä tämän historiaa ja huomasi, että täällä on pitkä lista aviomiehiä ja lapsia, jotka on kaikki kuollut samalla tavalla. Ja tämä julkinen paine ja tämä katastrofi tai skandaali, mikä siitä nousi, päätyi lopulta siihen, että tämä asia alkoi avautua. Eli tutkinnassa selvisi, että käytännössä kaikki nämä uhrit olivat kuolleet, totta tosiaan arsenikkimyrkytyksiä, eivätkä lavantauteen tai mystisiin vatsa-aireisiin. Ja vain 90 minuutin mietinnän jälkeen, kun todisteet oli esitetty, tämä valamiehistö ilmoitti, että tämä eukko saattaa olla syyllinen. Näin hirvettiin sen jälkeen liian lyhyellä köydellä, mistä seurassa, että niskat eivät murtuneet, vaan roihtui siinä hirressä erityisen pitkän aikaa, että se tuli kuoliaaksi. Todennäköisesti tahallaan liian lyhyeksi jätetty. Keissi oli monien mielestä silloin vielä niin kammottavan karvi. Tämä tappolista, minkä Marian jätti jälkeen, se oli kuitenkin suhteellisen kunnioitettava. Erityisen mielenkiintoista tässä on se, että mitään epäilyäkään ei ollut noussut ennen kuin vastaan aivan lopussa. Se oli saanut tehdä toimintansa täysin rauhassa. 3 aviomiestä, 1 rakastaja, 11 omaa lasta, joista käytännössä yksikään ei ollut muutamaa vuotta vanhempi huolen hetkellään. Tämä siis on kuulunut oikeasti vauvoja ja pikkulapsia. Tämän lisäksi aviomiestensä lapsia, ystävättärensä ja oman äitinsä. Mielenkiintoisesti 2 sen lapsista selvisi. Silloin kun Marian pidätettiin, se oli raskaana. Ja sen oikeudenkäyntiä lykättiin niin pitkään, että
se sai synnytettyä tyttärensä, Margaret Eadisin, ja sitten se Jamesille jäänyt poika George jäi myös henki. Oli kaksi hänen aikaa perinnistään sitten. Tämä Marianin tapaus on hirvittävä, erityisesti jos mietitte sitä, mitä takia tätä oikein tehtiin. Marian selkeästi murhasi ne aviomiehensä rahojen takia. Se sai niistä elantoa, niiden henkivakuutuksista, perinnöistä ja sen sellaisista. Sitten muistakaa, että ne aviomiehet oli se pieni osa tässä. Se murhasi enimmäkseen omia lapsia. Ja niistä se hyvin harvasta sai käytännössä mitään. Ei ollut rahallista hyötyä sitten. Ne oli pelkästään juttuja, mitkä oli tiellä, jotta se ei päässyt siihen seuraavaan lounastikettiin, eli seuraavaan aviomiehen käsiksi. Se murhasi myös oman äitinsä, koska se tuli tielle sairastumalla. Eli me voidaan puhua jonkinnäköisestä sosiopaatista varmastikin. No, on monia hyviä syitä päästään joku hengiltä. Itsekin kysyisin, että joku nyt on vähän häiritsevä, ei ole kauhean hyvä sellainen. Mutta historia kulkee eteenpäin. Tullaan taas vähän sen lähemmäs nykypäivään viime vuosisadalle. Ja otetaan esimerkki tapauksesta, joka on harvinaisen karusen pahuudessa ilman, että kukaan oikeastaan ikinä ampui luotiakaan tämän hyvittävyyden takia. Yksi eniten ihmisiä tappavia asioita historiallisesti on ollut nälänhärät. Erilaiset nälänhärät joko siksi, että kaudet on mennyt huonosti tai jotain muita typeriä päätöksiä on tehty, mutta ihmisiä on kuullut nälänhärät. Keinotekoinen nälänhätä onkin sitten yksi niistä karuimmista tavoista, miten nälänhätä voi muodostua. Nälänhätiä on toki käytetty aseena, on klassinen näännytys. Piiritys on yksi esimerkki tästä, mutta seuraava tapaus ei ole sellainen. On oikeastaan enemmänkin kokonaisen maan näännyttäminen henkiltä hyvin suunnitelmallisesti, koska takseen kyseisen maan henkiltä. Tämä tapaus tunnetaan nimellä Holodomor, eli tappaminen nälkään, ja tämä tapahtui hyvin lyhyen aikaa sitten Ukrainassa. Tämä nälänhätä, mikä Ukrainassa kävi, oli vähän laskutavasta riippuen, ja siitä kenen lukuja uskoo, muutamasta miljoonasta, ja itse asiassa hulppeimmat, mitä heittoja on tehty, on jopa 20 miljoonaa. Vähän aikaa sitten, tuossa viime vuonna, tämän Kanadan pääministeri sitä puheessaan lukua 10 miljoonaa, mikä myös on historiallisesti todennäköisesti liian korkea. Mutta emme puhu numeroista kovin kaukana siihen. Noin 7,5 miljoonaa on maksimi, mitä suurin osa historioitsijoista laittaa sille tapahtumalle. Iso osa näistä kuolemistahan on myös niitä, mitkä tapahtui sitten, kun lapsia kuoli ravistumisen puutteeseen tai syntyi kuolleensa, tai kevin äitiä ei ole ravittu tuon raskauden aikana puutteella. Mitä sitten oikeastaan tuossa tapahtui? No, Holodomor oli tämmöinen Stalinin pikkuprojekti. Siinä Ukrainassa tehtiin joitakin asioita, muun muassa se, että tämä Poloseihin pakottaminen, jossa nämä ihmisten maatilat takavarikoitiin, ihmiset pakotettiin näihin kolhoosiyksiköihin yhteisöllistä tällaista maataloutta harjoittamaan. Se ei ole mitenkään helppo siirtymä missään päin Neuvostoliitto, mutta Ukrainassa, jota kutsuttiin myös Euroopan vilja-aidaksi, tämä siirtymä meni monella tavalla pieleen. Tämän lisäksi, vaikka tämä nälänhätä oli jo ilmiselvästi alkamassa, mutta viljaa pakko vietiin ulkomaille, ja kun se nälänhätä paheni, sitä pakkovientiä ulkomaille ei pienennetty, vaan kasvatettiin. Jopa yli 40% osuntoi viljasta, mitä tuotettiin Ukrainassa tuohon aikaan. Nälänhätä huippuvuosina neuvostojoukot veivät ulkomaille ja myivät länteen ja muihin suuntiin, saadakseen rahaa erinäköisiin asioihin. Tässä oli monia muita ikäviä tekijöitä, niin kuin esimerkiksi tämä, että ihmisiä estettiin muuttamasta pois, että nälänhätä pahemmin runtelemilta alueilta. Ne joutuivat jäämään sinne, missä ei ollut mitään syötävää. Tämä nälänhätä kosketti alun perin eniten justiinsa maalla asuvia ihmisiä paradoksaalisesti, joita estettiin piilottamasta esimerkiksi viljelmänsä tuotoksia. Kaupunkilaiset sai ruoka-annoksia valtiolta, mutta sitten ne ruoka-annokset niille työläisillekin alkoivat tipahtamaan ja no, kaikki alkoivat nääntymään. Ruoka-avusta ei koskaan lähdetty pyytämään myöskään minnekään, mikä on yksi kertovimpia piirteitä siitä, että tässä kyseessä oli tosiaan systemaattinen ajatus, jossa haluttiin tappaa ihmisiä, eikä mikään huonosti suunniteltu siirtymä kolhoositalouteen, niin kuin neuvostoliittolaiset ja venäläiset historiakirjat vielä tänä päivänä vähän kuin vihjaista tapahtumaan olevan. Nämä kuolinmäärät olivat ihan massiivisia.
käytännössä kaikilla ukrainalaisilla oli joko tuttavia tai lähipiiriä tai perhettä, jotka olivat kuolleet nälkään. Ja toi ihmiskurjuus, mikä seuraa siitä, kun nälkä alkaa nousemaan maassa, se on jotain, mitä ei pysty käsittämään silloin, kun asutaan tällaisessa yhteisössä, missä... No itse asiassa mä en usko, että kauhean moni meistä tässä huoneessa edes kokenut, mitä nälkä on. Koska nälkä ei ole sitä, kun vähän kurnii vatsa, että nyt pitäisi syödä. Se on indikaattori sun propalta, että sen sisäinen kello on sitä mieltä, että nyt pitäisi syödä. Nälkä on yksi niistä asioista, mitkä vie ihmisen ihan mihin tahansa tekoihin. Todellinen nälkä ja nääntyminen mahdollistaa sen, että ihminen voi murhata. Se voi murhata lähipiiriäänkin jopa parhaimmillaan. Se voi tehdä niin hirvittäviä asioita, että no. Tämän Holodomorin aikaan Ukrainassa tapahtui kaiken näköistä kivaa. Jotkut vanhemmat söivät omat lapsensa sen jälkeen, kun olivat nääntyneet näällikään. Tai monia tapauksia oli, missä joku menetti järkensä ja murhasi puolisonsa tai naapurin. Luonnollisesti kadut olivat hiljaisia öisin, koska koirat eivät ulvoneet enää vähän aikaa. Tietysti tämmöisessä tragediossa aina suurin osa kuolleista oli lapsia. Nälkä vaikuttaa ensimmäisenä niihin, jotka eivät pysty tekemään töitä, jotka vaan arvitsevat sitä ruokaa kaikkein eniten. Aliravitsemukseen ja epämuodostumiseen syntymyksen jälkeen kuolleita oli paljon. No, tätä asiaa pahentaa tietysti se, miten tämä käännettiin. Noita viljelijöitä pidettiin vähän niin kuin neuvostonarratiivissa syypäänä tähän nälähätään. Viljelijät mukamassa piilottivat ruokaa ja työläisille näytettiin propagandafilmejä, missä näytettiin, miten nämä ahneet, rikkaat viljelijät pistää nämä ruoat talteen ja jaa teidän kanssa mitään. Eli siinä oli myös aika paljon tällaista vastakkainasettelua ja näkyi myös tämmöistä tiettyä mob mentality-hommaa, missä erinäisiä viljelijöitä, joita epäiltiin ruoan piilottamisesta, käytiin yöaikaa hakemassa, lynkkaamassa ja niiden piilukset revittiin auki, että jos sieltä jotakin löysi. Neuvostojoukot luonnollisesti teki tätä kanssa, koska sosialistisen omaisuuden varastamisesta tehtiin kuolemanrangaistuksen käytännössä oleva rikos. Sitä ei viedä sitä viljaa tätä kolhoosista kotiin, vaikka kuinka oltaisiin nääntymässä. Loppupeleissä tässä ei ollut takana mitään muuta kuin se, että Ukraina ei ollut erityisen tiukasti integroitunut ehkäpä Neuvostoliittoon. Se oli melkoinen määrä erilaisia kapinaliikkeitä ja kapinamielialaa, josta halusi eliminoida. Ja sen keksi tavan, millä sinne ei tarvitse lähettää hirveämmin tankkeja. Pidetään vähän järjestystä ja no, pidetään huoli, että ruokaa ei ihmisille tule tarpeeksi. Tämä kansanmurha on myös siitä mielenkiintoinen, että hyvin pieni osa maailmasta tunnustaa sen tapahtuneen tänäkään päivänä. Muun muassa me emme ole virallisesti tunnustaneet sitä. Muutama latinalaisen Amerikan valtio, joitain Itä-Euroopan maita, Kanada, ovat tunnustaneet tämän tapahtuman koskaan tapahtuneen. Oli perspektiivistä business as usual. Tämä ei muuten myöskään ole ainoa tämän tapainen tapaus. Hieman pienempi kuolinmäärä kävi tuolla Bengalissa tuossa samoihin aikoihin vuonna 1943, jonka tekivät britit. Niin näännyttivät hengiltä joukon intialaisia, koska että ruokatuotantoa sieltä haluttiin pakko viedä toisen maailmansodan taisteluun vähän auttamaan. Toisen maailmansodan nämä siirrännäisvaikutukset oli melkoisia. Toisesta maailmansodasta puheen ollut. On semmoinen käsite kuin in-group ja out-group. Olette ehkä joskus kuullut tästä. Se out-kautta ovat teidän niin kuin omaa porukkaa, ovat teidän in-groupia ja muut on sitten sitä out-groupia. Kun me ryhmäydytään tarpeeksi voimakkaasti näihin omaan ja muiden ryhmään, se toinen ryhmä voidaan tarvittaessa demonisoida jopa niin pitkälle, että sille pystytään tekemään kaiken näköistä. Se ihminen redusoituu joksikin muuksi kuin ihmiseksi ja se muuttuu asiaksi. Parhaimmillaan pahuutta edustavaksi asiaksi. Kun joku asia edustaa pahuutta, sille on todella helppo tehdä kaiken näköistä. Se on vihollinen nyt ja sitä voidaan, sen tehtävä on hävitä meille, me voidaan käyttää sitä omien tavoitteidemme suorittamiseksi. No, puhutaan seuraavaan vähän toisen maailmansodan hirvittävyydistä, mutta me emme lähde puhumaan natseista. Natseilla oli ihan kaiken näköisiä hirvittävyyksiä, mitä ne toki teki, mutta esimerkiksi niiden lääketieteelliset kokeet eivät mielestäni vedän vertoja siihen, mitä tapahtui kaukaisemmana idässä. Haluan esitellä teille yhden vähemmän tunnetun puolen toisen maailmansodan hirvittävyyksiä. 17.7.31, joka oli siis
no, ehkä yksi tehokkaimmista epäinhimillisyyksistä, mitä koskaan on suoritettu. Hieman taustaa. Tässä on siis kyseessä Japanin armeijan yksikkö, jonka tehtävä oli kehittää ja tutkia biologisia aseita ja sodankäyntiä. Virallisesti niillä oli paljon hienompi titteli, eli toi epidemian ehkäisy- ja medikuudistusyksikkö. Käytännössä oli yksikkö, joka teki aivan käsittämättömän hirvittäviä kokeita erinäköisillä ihmisillä. Vaikka alussa oli varoitus, mä joudun lisäämään toisen varoituksen. Tämä osuus on myös se, missä sisällytetään järkyttävää kuvamateriaalia. Mä en kerro kaikkea teille, mitä tämä yksikkö teki, mutta mä otan muutaman parhaan. Ensinnäkin tietääkö kukaan, mitä termi viviseptio tarkoittaa. Ihan mukavasti. Eli siis kyseessä on se, että operoidaan jollekin jotain ihmistä kirurgisesti niin, että tämä on ilossa ja yleisesti myös tajussa. Vivisektiota harrastettiin täällä ilman kivun lievitystä tai mitään muuta sellaista. Tuosta kuvaa, jos katsotte tarkemmin, te huomaatte, että noi henkilön silmät on auki. Tässä vaiheessa henkilö saattaa olla hyvinkin jo eloton, mutta ei ollut tuon operaation alkaessa. Uhreja leikattiin auki ilman puutusta, ilman nukutusta. Yleisesti ne tietysti kahlittiin tai sidottiin jotenkin, niin ettei pääse tuolla heilumisellaan tuhoamaan sitä koetta. Näissä poistettiin joskus elimiä, esimerkiksi vatsa tai munuaiset. Yksi mielenkiintoinen kokeilu oli tämmöinen, jossa vatsa nimenomaan poistettiin, mutta ruokatorvi ja suolisto kiinnitettiin yhteen ja katsottiin, mitä tapahtui. Iso osa näistä kokeista oli semmoisia ilmiselvästi, ei näissä voi tapahtua mitään, tai mitään hyvää ei saada tästä aikaiseksi. Esimerkiksi kokeet, joissa ihmisiltä leikattiin raaja, joka sitten kiinnitettiin johonkin toiseen osaan sen vartaloa, josta siis seuraavassa käytännössä aina kuoli ja kuolla. Käsi irti, toinen käsi irti, vaihdetaan niiden paikkaa, katsotaan mitä tapahtuu. Nämä kokeet on monet semmoisia, että jos mikä tahansa perus tutkijakin saisi kuulla näistä asetelmista, se ei ymmärtäisi, mitä näissä edes tutkittiin. Mutta ne parantivat. Asetestit oli yksi, mitä ihmisille tehtiin. Tämän kuvan naiseen on testattu keraamista pommia. Ja asetestit tehtiin nyt siis sillä tavalla, että me laitettiin joku ihminen johonkin ja testattiin sinne asetta. Jekin heittimiä, granaatteja, kaikkea sen sellaista. Sielläkin oli sellaista, mitä voitte kuvitella. Näihin yhdistyi myös jonkin verran biologista sodankäyntiä, jota testattiin ihmisiä. Eli osa noista aseista saattoi olla likaisia aseita, jos pommeja, joilla oli tarkoitus levittää jotain tautia eteenpäin. Näitä biologisia aseita, niin koleraa tai pernaruttoa, ja oikeita ruttoa testattiin ja kokeiltiin ja yritettiin levittää eteenpäin. Näitä ei myöskään pelkästään testattu, vaan näitä tauteja oikeasti käytettiin kiinalaisia vastaan. Japanin Kiinan välisessä konfliktissa silloin tuhansia ihmisiä on kuollut näiden ruttokokeiden seurauksena muuallakin kuin tuolla yksikkö 731 omissa koeteikeissä. Sitten tietysti niiden sukupuolitautien tutkimus. Erityisesti tämä on koko ajan raskas aihe, tästä on hankala sanoa mitään järkevää, mutta syfiliksen tutkimus oli semmoinen, mitä nämä tekivät paljon. Ihmisille tartutettiin syfilis, tyypillisesti raiskaamalla. Tai sitten sillä tavalla, että oli kaksi koehenkilöä, jotka pakotettiin harrastamaan seksiä keskenään aseiden kanssa, mikä on tietysti paras nimitys siihen. Katsottiin tarttuiko, kuinka nopeasti tarttui, ja mitä niille sitten tehtiin, oli se kaikkein hirvittävä, koska tämä oli vasta se alkuvaa. Nämä ihmiset murhattiin. Ja eri vaiheissa se taudin kulkua, ja sen jälkeen tehtiin ruumiinavaus nähdäkseen, miten se tauti on edennyt. Tämä kuvassa oleva nainen, saatatte huomata, että siellä on yksi. Yksi varsin suosittu koejuttu oli saada nainen raskaaksi, tartuttaa sille syfilis, ja sitten seurata sen syfilisin etenemistä sinne sikiin. Tai sitten seurata sitä, miten antibiootit, tai joissa antibiootit, vaan eri japanilaiset tutkimat lääkkeet tehoisivat sitten tähän taudin etenemiseen. Ja luonnollisesti, lopputuloksena kukaan ei selvinnyt. Tällä leirillä aiheutettiin todella monta raskautta ja monta niistä menivät ihan loppuun astikin. Mutta tiettävästi 731 leireiltä ei yksikään lapsi ole koskaan kävellyt ulos. Se kertoo kanssa makaavaa kieltä ja siitä, mitä niistä tehtiin. Hauskin tapa tässä tragedioissa on se, että näissä oli vähän huonosti seurauksia. Tämä hekku tässä, jonka näytin ensimmäisessä diassa tästä aiheesta, oli siis yksikkö 731 johtaja. Ja yhdysvaltalaiset kamppasivat sen silloin sodan lopussa. Ja hän, kuten muukin tutkimusväestö, mitä sieltä saatiin kiinni, armahdettiin salassa
Ja päästettiin Yhdysvaltoihin sillä ehdolla, että he kertovat niin kuin tietonsa eteenpäin. Ishiba oli 67-vuotiaana vanhana miehenä luonnollisiin syihin, mikä on sopivin tapa tällaiselle ihmiselle. Mutta meillä on vähän aikaa. Ja mä haluan ne kaksi viimeistä tapausta vielä läpikäydä, koska nämä on ne kaikki hirvittävimmät. Hirvittävimmät tapaukset, jos me halutaan puhua siitä, mikä järkyttää ihmisiä, ovat ne, mitä tapahtuu ilman sellaista miljöitä, missä järkyttävät asiat on oletettavia. Ja Jukka Kurton tapaus oli juuri sellainen. Tämä ei tapahtunut kovin kauan kahdenkaan sitten, vuosien 88 ja 89 välissä. Tämä on niitä tapauksia, jos lukisitte tästä kuvauksesta jostain kirjasta, joka on fiktiota, ajattelisitte, että se kirjoittaja on liioitellut shokkiarvon takia. Tässä on eli heppoa. Niistä tämän Miyano Hiroshi oli Yakuza-yhteyksillä oleva kaveri, joka olisi halunnut seurustella Jukon kanssa. Ja sen ego ei kestänyt tätä kieltoa. Sen jälkeen tämä porukka kidnappasi Jukon, pakotti sen soittamaan kotiin, että kaikki on kunnossa. Mitä Jukolle sitten tehtiin siellä vankeuden aikana? Reilu 40 päivää hän oli näiden tyyppien kanssa ja hänelle tehtiin pitkälti kaikki mahdollinen, mitä ihmiselle voidaan tehdä. Seuraava dia ei ole miellyttävä katsottava, mutta ei siksi, että se olisi kuvaa, vaan siksi, että käydään lävitse se, mitä kaikkea Jukolle tehtiin. Eli sen koko sen 40 päivää, mikä se oli vankina, oli aivonmuutosta, piinaa ja nöyrytystä toisensa jälkeen. Siis saanut vaatteita oikeastaan suurimmaksi aikaa, sitä pidettiin alasti ja pakastimessa muun muassa. Se syötettiin torakoita ja epämääräistä ruokaa. Sitä pahoinpideltiin jatkuvasti muun muassa hakkaamalla golfmailoilla, heittelemällä sitä käsipainoilla. Se ripustettiin kattoon kiinni käsistään ja sitä hakattiin nyrkkeilysäkkinä. Nämä päivittäiset raiskaukset oli kanssa yksi juttu. Nämä kaverit tuli jakusakaverinsa mukaan ja sen vankeuden aikana noin 100 henkilöä raiskasi tämän, eli noin 500 raiskausta tapahtui tämän yhden vankeuden aikana. Nämä raiskaukset oli myös siitä ikäviä, että niiden aikana ei tapahtunut pelkkää, mitä voisi odottaa. Se päälle muun muassa virtsattiin, sen sukuelimiin työnnettiin esineitä, kuten nyt kuumennettu hehkulamppu, joka hajosi sisälle. Sen takapuolesta ammuttiin ilotulitteita. Se on sytytetty tuleen, sytkäripensalle, erinäköisiä asioita sen ei ollut niistä poltettu. Jos haluatte oikeasti lukea tuon listan kokonaan, tämä elämä päättyi 40 päivän jälkeen siihen, että se voitti Majongin yksin pelin. Ja tämä porukka sen jälkeen hankkasi sen. Erityisen karua tässä tapauksessa on, siis me palataan niihin tekijöihin. Tämä niistä, Minato Nobuharu, se asui vanhempiensa luona ja se oli myös se paikka, missä tätä tyttöä pidettiin vankina. Ja sen vanhemmat tiesivät tästä. Se esiteltiin se nainen ensin tyttöystävänä, mutta se vankeuden edetyessä tuli selväksi, että ei se semmoinen voi olla. Ja no, he pelkäsivät tuon Hiroshin Yakuza-yhteyksiä ja kostoa, että ne vanhemmat eivät saaneet mitään. Meillä on yksi tapaus vielä, että uskallan pari minuuttia ottaa lisäaikaa ehkä vielä tuon ylissä, mutta tähän ennen kauan. Ja tämä viimeinen tapaus on hirvittävin ehkä näistä kaikista, erityisesti vääristä syistä kylläkin. Tämä ei ole hirvittävä siksi, mitä siinä tehtiin, vaikka se teologi oli hirvittävä. Tämä ei tapahtunut kovinkaan kauan aikaa sitten. Britanniassa vuonna 1993. Ja se tapahtui tälle pojalle, jonka kuvassa nyt näette. No, 2-vuotias James Bullier. Tämä on viimeinen kuva, mitä Jamesista on olemassa. Ja viimeinen, mikä hänestä otettiin. Tämä on valvontakamerakuva ostoskeskuksessa, josta James napattiin. Se valuttaa sen nappaa, joka veivät sen tyhjille junan raiteille. James käytännössä kidutettiin siellä hengiltä hyvin karuilla tavoilla. Sellainen aika on vähissä, voitte lukea ne tosta, jos haluatte, mutta sanottakoon, että sen loppu ei ollut mikään mukava. Ja huomioidaan, tämä on siis 2-vuotias, se ei edes käsittänyt todennäköisesti, mitä sille tapahtui. Kuoleman jälkeen se ruumis myös oikeastaan häpäistiin. Muun muassa sukuelimet silvottiin, sen takapuoleen työnnettiin pattereita, se ruumis heitettiin ratakiskoilla, josta ohi menevä juna leikkasi sen kahtiin. My James-kirja, jota tämän isä kirjoitti, kertoo ne yksityiskohdat todella ihan tarkasti. Mediahuomio ja raivo oli aivan massiivista. Nämä tappajat joutuivat saamaan paljon suojelua ennen tätä oikeudenkäyntiä, sillä nämä kaksi murhaajaa on tämän keissin se kaikkein jäätävin osa. Ne ei mitään ollut mitä tahansa psykopaatteja, vaan kaksi kappaletta 10-vuotiaita poikia. Robert Thompson ja John Vianthes.
Ne yritti tätä aikaisemmin. Nappasivat pojan, mutta sen äiti huomasi ja esti. Ja näin ei ollut mitään sen tarkempaa motiivia, mitä ne osasi sanoa tälle tapaukselle, että se vähän niin vaan tapahtui. Idea oli tai ilmeisemmin Venablessin, mutta toi Thompson taas oli se, joka oli siinä johtoroolissa. Näiden myöhempi elo on ollut sen jälkeen aika rauhaisaa. Thompson tietysti ei ole tehnyt mitään kummempaa. Venables vapautui 2001, mutta palasi vankilaan lapsipornon hankkinnasta ja levityksessä. Ja sen identiteetti on monta kertaa vaihdettu. Viimeisenä loukkauksena Scott Bradley, mistä kaveria epäiltiin, tuksi Thompsoniksi. Se tappoi itsensä sen jälkeen, kun sai massiivisen määrän häirintää erinäköisiltä tahoilta. No. Tein tämmöisistä tapauksista, voiko sitä sanoa. Tekijöitä ei pysty sanomaan miksikään pahuuden ruumiiksi. Se on 11-vuotiaista poikaa. Se uhri. Mä toivon, että mulla olisi antaa teille tähän loppuun joku narratiivi tai joku niin punainen lanka näistä hirvittävyyksistä. Mutta ettei vaan kerran kaikkiaan ole. Asian maailmassa tapahtuu, ja on mielletty kehittyä. Osa niistä on karuudeltaan sellaista luokkaa, että on hyvin hankala sisäistä. Osa niistä on semmoisia, mitkä voi tapahtua kenelle tahansa. Niin kuin tämä Jameson tapahtuu esimerkiksi. Ei meillä oikeastaan mitään keinoa estää tämmöisiä tapauksia. No. Näin sanoin, hyvä hiljolle. Toivottavasti saitte kaiken mitä halusitte tästä esityksestä. Jos oikeasti haluatte lukea lisää näitä tapauksia, minulla oli aika monta sellaista, mitä mä en tuonut esille tässä. Vain toistaan ikävämmäksi Mineria tapauksia. Tuossa on pieni lista niistä, jos joku haluaa, niin ottaa ylös. Mutta meidän puheemme on tältä päivältä tässä. Otetaan kaikille hyvää yötä. Ja jos haluatte selvittää näitä ensimmäistä linkistä löytyy hyvät ja otakaa YouTubeista ehkä. Viimeinen tuominen on kaikki. Ropecon.